tulee sitten me hammasharjoilla. No niin, Tuija, sä kun haluaisit meidän tästä kannustavaa teippiä, niin tässä lukee, sä oot ihanan höpsö pöpsö. Näin, liimataan se tähän. Älä jää! Hei! Apua, mihin pieni hyvää fiilistä, pyöritetään vähän. Nyt, nyt on kuule tuota. Siinä on meidän hyvän tahdon lähettiläs Tuija Pehko. No nyt on hyvä fiilis. Mitä se on hyvä fiilis? Onko siinä edes mitään positiivista? On. Siinä lukee, sä oot ihan höpsö pöpsö.